Hyvät osakkeenomistajat ja kaikki Telestestä kiinnostuneet, tänä vuonna järjestetään Teleste Oy yhtiökokous poikkeusjärjestelyin. Eli väliaikainen laki mahdollistaa turvamääräyksiä noudattaen etäkokouksen yhtiökokouksessa ja näin ollen osakkeenomistajat voivat ennakkoäänestää. Siitä huolimatta halutaan avoimesti informoida yhtiön asioita ja haluankin käydä tässä läpi Telesten asioita seuraavalla rakenteella. Teleste lyhyesti kerrataan hiukan tuotetarjontaamme ja asiakkaitamme. Pääaihe vuosi 2020, tiettyjä asiakastilauksia, talouskehitys ja sitten näkymät kuluvalle vuodelle. Lopuksi vielä lyhyt yhteenveto Telesten strategiasta. Teemme arkipäivästäsi älykkään, turvallisen ja sujuvan. Ja teemme sen vastuullisesti ja ympäristöystävällisesti. Tämä on Telesten toiminta-ajatus ja olemme vahvasti sitoutuneita tähän. Näitä arkipäivän ratkaisuja on meidän tilaajaverkkotuotteet, josta näkyy tässä muutama esimerkki, ja tällä alueella olemme Euroopan markkinajohtaja. Lisäksi näihin tuotteisiin ja verkkoratkaisuihin liittyvät palvelut, kuten suunnittelu, huolto, ylläpito ja operaatio, kuuluvat meidän palvelutarjontaamme. Teemme siis ratkaisuja laajakaistayhteyksiksi ja kaapeli-TV-palveluiksi. Niin kuin arvata saattaa, niin tämä pandemiavuosi on ollut sellainen, että näillä on ollut kova käyttö, eli ihmiset ovat kotitalouksissa kotonaan, ne ovat etätöissä, käyttävät laajakaistayhteyksiä työtehtäviin sekä tietenkin enemmän kuluttavat video- ja kaapeli-TV-palveluita. Lisäksi meillä on niin sanottu hospitality-segmentti, jossa meillä on hotelli-TV- ja hotelliverkkopalveluita. Sitten videovalvonta ja matkustajainformaatioratkaisut. Eli tällä osa-alueella teemme matkustajainformaatioratkaisuja, joista selviää sujuvaan matkustamisen reitti- ja aikataulutiedot, muut opasteet ja informaatio. Ja turvallista arkipäivää teemme videovalvonnalla ja tilannekuvajärjestelmillä, jolloin liikenteen ja toimintojen sujuvuus ja esimerkiksi kaupunkialueiden turvallisuus taataan. Näillä tarjonnoilla toteutamme sitä toiminta-ajatusta ja uskomme, että se on merkityksellistä toimintaa. Muutama sana asiakaskunnastamme. Tilaajaverkkotuotteet ja palvelut, tyypilliset asiakkaat, ovat johtavia Euroopan kaapelioperaattoreita tai nykyään he ovat tällaisia konverkoituneita operaattoreita, joilla on erilaisia infrastruktuureita ja medioita välittää sitten palveluita. Suurimpia ovat Vodafone ja Liberty Global, sitten pohjoismaisia tuttuja Elisa, DNA, Telia ja niin edelleen. Tyypillistä vuonna 2020 oli näille operaattoreille se, että verkkopalveluissa, verkkoinvestoinneissa oltiin suhteellisen varovaisia, koska verkkoliikenne COVIDin myötä lisääntyi merkittävästi ja pyrittiin välttämään kaikkia investointeja, jotka olivat ei-kriittisiä. Ja näin ollen esimerkiksi uusien teknologioiden testaus ja käyttöönotto hidastui merkittävästi. Toisaalta meidän toimittamamme DOCSIS 3.1 standardin mukaiset tuotteet palvelivat erittäin hyvin tätä asiakaskuntaa ja yhteiskunnan kriittiset toiminnat pidettiin hyvin yllä. Ja hajautettu verkkoarkkitehtuurin testaus oli merkille pantavaa myös vuonna 2020. Videovalvonta- ja informaatioratkaisun asiakaskunta koostuu julkisista viranomaisista, poliisiviranomaisista, liikenneviranomaisista ja sitten junakaluston valmistajista. Tietenkin pitää mainita Pariisin poliisiorganisaatio, myös Helsingin kaupungin liikennelaitos, johon toimitimme tilannekuvajärjestelmää. Alstom on meidän suurin asiakas tässä segmentissä ja merkittävää oli, että Alstom
meni yhteen tai oikeastaan teki yritysoston Bombardier kanadalaisen junakalustovalmistajan liiketoiminnoista. Näin ollen siitä tulee merkittävä ja iso toimija suurin Euroopassa ja globaalissa ihan kärkeä. Ja näin ollen antaa myös Telestelle kasvumahdollisuuksia. Muita merkittäviä on Stadler, sveitsiläinen junakalustovalmistaja, CAF, espanjalainen ja monta muuta. Eli varsin voimakkaita, hyviä asiakkaita. Ja tällä sitten videovalvonta- ja informaatiopuolella niin erityisesti junakalustovalmistajat joutuivat jopa pysäyttämään tuotantoaan silloin, kun oltiin pandemian alkuvaiheessa keväällä 2020. Ja se tietenkin aiheutti viiveitä myös meidän toimituksiin. Mennään vuoteen 2020 eli pääaiheeseen ja käydään vielä tiettyjä asiakastoimituksia, mutta hyvin nopeasti. Hajautetusta arkkitehtuurista olette varmasti kuulleet ja se on keskeinen panostusalue meille. Yksi markkina on hyvin edelläkävijä tässä ja se on Tanskan markkina ja esimerkiksi Glentenin paikallinen operaattori otti käyttöön Telesten hajautetun verkkoarkkitehtuurin Nodet, puhutaan Remote PHY-teknologiasta, joka toimii yhteen Ciscon keskuslaitteen kanssa. Myös Suomen suurin operaattori DNA, kaapelioperaattori, otti käyttöön ohjelmistopohjaisen verkkohäiriöiden valvontajärjestelmä. Näistä harvemmin puhutaan, koska ne ei ole euromäärältään niin suuria tilauksia, mutta hyvin merkittäviä ratkaisuja asiakkaillemme. Niin kuin mainitsin jo, meillä on merkittävä pilottiasiakkuus, eli ensimmäinen asiakas on Helsingin kaupungin liikennelaitos, joka otti SÖVER-tilannekuvajärjestelmän käyttöömme. Se on nyt käytössä ja toimii merkittävänä referenssikohteena ja haemme uusia asiakkuuksia. Tilannekuvajärjestelmä on laajempi kuin meidän tyypillinen videoverkon valvontajärjestelmä. Tämä ottaa monia tietoja eri tietolähteistä ja sensoreista. Sitten merkittävä asiakas on myös sveitsiläinen CAF, espanjalainen CAF, eli kansainvälinen kiskovalmistaja, joka toimitti Englantiin Iso-Britannian Docklands Light Railway, ja me toimitimme sinne hyvin laaja-alaisen matkustajainformaatiojärjestelmän TFT-näyttöineen. Alstom on merkittävä asiakas ja Alstom toimittaa Ranskan kansalliselle rautatieyhtiölle SNCF:lle laajan junakaluston ja me toimitamme laajan matkustajainformaatiojärjestelmän sinne sisältäen matkustajainformaatio, videovalvontaa, äänivideotallenne, kuulutusjärjestelmää ja TFT- ja LED-näyttöjä. Ja lisäksi tämmöinen asematoimitus, eli operaattori Kölnin liikennelaitos tilasi lähes 500 LED-superteräväpiirtonäyttöä Kölniin. Ja nämä toimitukset ovat suurelta osin nyt jo tehty. Ja palveluliiketoiminnasta Englanti ja Englannin palveluliiketoiminta kehittyy varsin hyvin vuonna 2020 ja merkittävä pitkäaikainen asia on Virgin Media, jossa teimme verkkopäivityksiä niin, että operaattorille ei tullut palvelukatkoksia. Vuotta ei voi ohittaa ilman COVID-vaikutusta. Eli pandemiavuosi oli luonnollisesti merkille pantavaa ja me teimme COVID-pandemian edellyttämiä varotoimenpiteitä. Vuoden aikana on tehty myös ja johdettu kaapeliverkkojen teknologiamurrosta ja Saksan palveluliiketoiminnan divestointiprojektia. Mutta kaikki on tehty siis tässä pandemian edellyttämillä toimintatavoilla ja tarkoittaa sitä, että valtaosin toiminnat on tapahtunut virtuaalisesti. Pandemia on vaikuttanut Telesten asiakkaiden toimintaan ja luonnollisesti meidän omaan toimintaamme. Asiakkaiden käyttäytymiseen, niin kuin vähän jo sanoin, niin tilaajaverkkotuotteiden osalta volyymit jatkuivat vaatimattomalla tasolla, koska operaattorit viivästivät verkkopäivityksiään.
Ja raideliikenteen kalustavalmistajilla oli tuotantokatkoksia kevään aikana ja se aiheutti meille toimitusviiveitä. Henkilöstömme kuitenkin sopeutui heti maaliskuussa hyvin joustavasti uuteen toimintatapaan ja olemme pääosin pysyneet toimintakykyisinä. Viime vuoden aikana noin 30 tarjontaa, eli suuri kiitos henkilöstöllemme tästä. Ja elämme edelleen pandemian aiheuttamaa epävarmuutta ja seuraamme tilanteen kehitystä. Sitten tilinpäätöskatsaukseen. Ensinnäkin merkittävää on, että toukokuussa Teleste tiedotti uudesta strategiasta, jossa keskitytään teknologialiiketoimintoihin ja niitä tukeviin korkeamman lisäarvon palveluihin. Tämän seurauksena vuoden aikana luovuttiin Saksan palveluliiketoiminnoista. Nyt sitten tässä, kun käydään luvut lyhyesti läpi, niin tuloslaskelmaan liittyvät luvut sisältävät vain jatkuvat toiminnot, jollei toisin ole erikseen mainittu. Ja taseeseen ja rahavirtaan liittyvät luvut sisältävät sekä jatkuvat että lopetetut toiminnot. Lyhyt yhteenveto avainluvuista vuonna 2020. Liikevaihto oli 145 miljoonaa euroa, siis jatkuvien toimintojen osalta. Laskua vertailuvuodesta 12%. Oikeastu liiketulos 5,1 miljoonaa euroa ja laskua liikevaihdon laskun takia 43%. Ja osakekohtainen tulos oli 16 senttiä. Liiketoiminnan rahavirta oli hyvällä tasolla 13,1 miljoonaa euroa, merkittävää kasvua aikaisemmasta vuodesta. Sen sijaan saadut tilaukset 149 miljoonaa euroa ja laski 11%. Tilauskanta vuoden lopussa varsin hyvällä tasolla 77 miljoonaa euroa, noin 5% kasvu. Liikevaihdon lasku tuli molemmista liiketoiminta-alueista, niin Video and Broadband Solutions kuin Network Services -alueestakin. Käydään nämä liiketoiminta-alueet hiukan tarkemmin läpi. Niin kuin näkyy, Video and Broadband Solutions saadut tilaukset laski noin 11% ja liikevaihto 12%. Saatujen tilausten lasku liittyy hyvin pitkälti raideliikenteen informaatiojärjestelmiin, koska pandemia hidasti päätöksentekoprosessia ja projektit viivästyivät ja näin myös tilauspäätökset viivästyivät vuoden 2020 aikana. Eli selvä muutos alkuperäisiin suunnitelmiin. Tilaajaverkkotuotteiden liikevaihto laski ja se vaikutti myös koko liiketoiminta-alueen liikevaihdon laskuun. Ja näin ollen kannattavuus eli liiketulos laski merkittävästi ja oli 3,6 miljoonaa euroa. Henkilöstömäärä tällä liiketoiminta-alueella oli 650 keskimäärin. Network Services saadut tilaukset ja liikevaihto laski noin 13%. Se johtui siitä, että vuonna 2019 sen aikana luovuttiin Englannissa niin sanotuista engineering services -liiketoiminnoista, jonka lisäarvo oli hyvin rajallinen. Ja näin ollen kannattavuus paranikin tällä liiketoiminta-alueella merkittävästi ja oli 1,5 miljoonaa euroa kasvua 90% aikaisempaa vuoteen. Ja henkilöstö oli keskimäärin noin 206 henkilöä. Siis nämä kaikki on jatkuvaa liiketoimintaa ja Saksan palveluliiketoimintaa ei ole näissä luvuissa mukana. Mutta sen sijaan tase- ja rahavirtaluvuissa on ja omavaraisuusaste lopetetut liiketoiminnat mukaan lukien oli vuoden lopussa 49%. Eli vakavaraisuus oli Telestelle ja Telesten taseen mukaan varsin vahva. Henkilöstö kokonaisuudessaan on noin 860. Tietenkin tämä Saksan palveluliiketoiminnasta luopuminen pienensi sitä merkittävästi ja hieman alle puolet koko henkilöstöstä on Suomen ulkopuolella. Pääasiassa kuitenkin Euroopassa, jossa meillä on vahva markkina-asema. Vielä yhteenvetona poikkeuksellisesta vuodesta 2020. Vuosi aloitettiin vahvalla tilauskannalla, ei ollut konkreettista tietoa pandemiauhkasta, saatiin alkuvuonna heti hyviä tilauksia, edellä mainitut informaationäytöt Kölnin liikennelaitokselle, junajärjestelmä Luotiuniin Ranskan SNCF:lle,
mutta maaliskuussa näkyi selvästi, että pandemia tulee meidän kohdemarkkinoille tänne Eurooppaan. Ja sitä, sen johdosta Teleste, niin kuin moni muu pörssiyhtiö, peruu vuoden 2020 ohjeistuksensa, ja näkymät olivat hyvin rajalliset. Miten asiakaskäyttäytymiset, miten toimitusketjut toimivat. Otettiin käyttöön uudet, sanoisiko kriisiajan tai poikkeusajan toimintatavat, kustannussopeutukset, ja jopa jouduttiin turvautumaan lomautuksiin. Ja henkilöstö sopeutui tähän tilanteeseen äärimmäisen nopeasti ja joustavasti. Kuitenkin liiketoiminta jatkui jossain määrin tietyistä häiriöistä huolimatta, ja belgialainen Flumius jatkoi verkkopäivityksiään, tilasi Telesteltä älykkäitä nodeja, ja sitten toukokuussa Teleste ilmoitti uudesta strategiasta, jossa keskitytään vahvemmin teknologialiiketoimintoihin ja niitä tukeviin korkeamman lisäarvon palveluihin. Saimme tilauksia vielä Alstomilta, Coradia-juniin, ja kesäkuussa Stadler tilasi myös videovalvonta- ja matkustamokuulutusjärjestelmät Flirt-juniin Wales & Borders-yhtiölle. Sitten lokakuussa Teleste allekirjoitti sopimuksen Saksan palveluliiketoiminnan myynnistä ranskalaiselle Circeelle, ja marraskuussa saatiin kauppapäätökseen. Tämä oli kaikkien osapuolien kannalta hyvä ratkaisu. Tämä on Capelwayn organisaatiolle, eli sai hyvän tähän liiketoimintaan keskittyvän omistajan. Tämä on myös asiakkaille, että palveluliiketoiminta jatkuu hyvissä käsissä, ja tämä oli Telestelle, joka pystyy keskittymään nyt ja sai vahvistettua rahoitusasemansa ja pystyy keskittymään teknologiatoimintoihin ja niitä tukeviin korkeamman lisäarvon palveluihin. Joulukuussa vielä saatiin espanjalaiselta Caffilta junajärjestelmät tilaus. Eli vuoden aikana myös verkosuunnittelupalvelut, niin kuin luvuista näkyi, kehittyivät hyvin. Teknologiamurros oli merkille pantavaa, palataan siihen vielä strategiassa. Panostus hajautettu verkkoarkkitehtuuri oli keskeisin tuotekehityspanostus, ja siltä osin vielä markkinat selvästi viivästyivät. Panostimme myös älykkäisiin matkustajainformaatio- ja tilannekuvajärjestelmiin. Hallitus ehdottaakin yhtiökokoukselle vuoden 2020 pohjalta osinkoa 12 senttiä osakkeelta. Nyt katsotaan vähän vuotta 2021, ja koska luovumme Saksan palveluliiketoiminnasta, palveluliiketoiminnan painoarvo on huomattavasti pienempi, ja se tukee vahvasti meidän verkkotuotetarjontaamme. Ja näin ollen olemmekin päätyneet raportoimaan vain yhden toimintasegmentin koko konsernin osalta, tilikauden 2021 alusta alkaen. No katsotaan vähän sitten toimintaympäristöä, ensin tilaajaverkkotuotteet ja palvelut. Kaapelioperaattoreiden verkkoliikenne on tämän pandemian aikana jopa kasvanut, hyvin merkittävästikin, koska työtä tehdään paljon sieltä kotoa käsin, ihmiset viihtyvät enemmän kotona. Mutta kuitenkin investoinnit perinteiseen HFC-verkkoinfrastruktuuriin ovat laskevassa linjassa, koska mennään tätä teknologiaa, mennään seuraavaan sukupolveen. Eli hajautettu verkkoarkkitehtuuriin ja DOCSIS 4.0-standardin mukaisiin investointeihin. Me arvioidaan, että hajautettu verkkoarkkitehtuurin käyttöottoprojektit, ne ovat selvästi viivästyneet, koska ne ovat olleet teknisesti vaativia, asiakkaat testaavat niitä, mutta odotetaan, että suuremmassa määrin ne alkavat vuoden 2021 lopulla. Niin kuin sanottu ja muutama esimerkkikin, niin toimituksia on ollut jo ja tulee varmaan vuoden aikana, mutta uskotaan, että konkretisoituu merkittävämmät tilaukset vuoden lopulla. Ja on ihan selvää, että pandemia kiihdyttää laajakaistapalvelujen kysyntää, mutta toisaalta uuden teknologian osalta se viivästyttää kenttätestejä. Ja näin ollen arvioimme vuoden 2021 liikevaihdon saavuttavan tai ylittävän vertailuvuoden tason tilaajaverkkotuotteiden ja palveluiden osalta. Sisältää luonnollisesti riskejä pandemiatilanteen
kehitykseen liittyen. Sitten toimintaympäristö, videovalvonta ja informaatioratkaisuista. Nämä ratkaisut kehittyvät entistä älykkäämmiksi ja reaaliaikaisiksi. Ja me uskotaan, että me kasvatettiin markkinaosuutta nyt laskevassa markkinassa vuonna 2020, ja tämä lasku johtui tästä siirtymästä ja pandemian johdosta. Ja näin ollen me odotamme, että markkinat kääntyvät uudelleen kasvuun vuoden 2021 lopulla. Ja tällä osa-alueella, tällä markkina-alueella arvioimme liikevaihdon saavuttavan tai ylittävän vertailuvuoden tason. Mutta jälleen kerran pandemiatilanne on sellainen, joka tuo epävarmuutta tähän ennustamiseen. Näin ollen päädytäänkin sitten Telesten näkymiin vuodelle 2021. Ja arvioimme, että toimintojen liikevaihto saavuttaa tai ylittää vuoden 2020 tason. Ja oikaistu liiketulos ylittää vuoden 2020 oikaistu liiketuloksen. Jälleen kerran pitää sanoa, että pandemia tuo epävarmuutta, mutta tällä lähtökohdalla lähdemme ja odotusarvomme on, että palaamme lähemmäs ainakin normaaliin liiketoimintaa toisen vuosipuoliskon aikana. Liiketoimintaympäristöä. Sitten vielä lyhyt yhteenveto strategiasta. Ensinnäkin keskeiset trendit, jotka vaikuttavat Telesten liiketoimintaan. Kaupungistuminen ja näin julkisen liikenteen kasvu. Me uskotaan, että julkinen liikenne ja sen vaativat kaikki turvallisuusratkaisut kääntyvät ja tervehtyvät, kun palataan normaaliin varsin nopeasti. Kaapelikuitu ja mobiilimarkkinat yhdistyy, myös tämä infrastruktuuri yhdistyy, eli operaattoreilla on näitä kaikkia fyysisiä medioita tiedon välitykseen. Uusia kilpailijoita tulee, konsolidaatiota, ympäristöystävällisyys, vastuullisuus on merkittäviä tietenkin Telesten toiminnalle, mutta asiakkaatkin painottavat päätöksissä enemmän näitä tekijöitä. Uskotaan, että operaattorien verkkokapasiteetti kasvaa noin 30-40% per vuosi, kun tilanne tasaantuu lähinnä videopalveluiden vetämänä. Merkittävää Telestelle on, että RF-optiikka, jossa meillä on hyvä tarjonta, niin vähenee ja korvautuu hajautetulla arkkitehtuurilla, joka on meille uusi merkittävä panostusalue. Ja keskitetty tilannekuvan hallinta tehostuu julkisen liikenteen ja turvapalveluiden osalta. Ja uskotaan myös, että informaatioratkaisut sujuvoittavat julkisen liikenteen käyttöä. Portfolion kannalta Teleste tietenkin keskittyy näihin ydinliiketoimintoihin, joita tässä olen aikaisemmin jo kuvannut tuotetarjontamme osalta, mutta on tehnyt selvän divestoinnin rajallisen lisäarvon liiketoiminnoissa, eli palveluliiketoiminta Saksassa, jota emme saaneet noin 10 vuoden periodilla hyvin kannattavaksi, ja se ei täydentänyt riittävästi meidän tuotetarjontaamme, eli synergiaedut jäivät kuitenkin rajallisiksi. Ja näin ollen olemme tehneet siis tämän divestointipäätöksen, joka saatiin kunnialla päätökseen vuoden 2020 aikana. Ja sitten meillä on uusia lisäarvoa tuottavia liiketoiminta-alueita, joihin määrätietoisesti panostetaan, ja palaan tähän juuri sitten strategiayhteenvedon kautta. Eli on kuusi avainkohtaa, kun haluan kertoa teille Telesten strategiassa. Eli haluamme vahvistaa kasvua hajautetuissa verkkoarkkitehtuureissa. Haluamme saada vahvan markkinaosuuden siellä, kun tämä markkinakysyntä lähtee liikenteeseen. Sekä kehitämme DOCSIS 4.0 tarjontaa, eli seuraavan sukupolven tilaajaverkkoratkaisuja. Go West-ohjelma on, että me etenemme USA-markkinoille. USA-markkinat on merkittävä, maailman merkittävin kaapeliverkkomarkkina. Ja haluamme sieltä markkinaosuutta. Nyt me olemme vahva Euroopassa ja olemme uusi tulokas USA-markkinoille. Haluamme olla markkinajohtaja julkisen liikenteen informaatio- ja turvaratkaisuissa ja rakentaa vahvaa asemaa valikoitujen viranomaistahojen turvaratkaisuissa. Eli matkustajainformaatiojärjestelmissä ja videovalvonta- ja tilannekuvajärjestelmissä.
Ja sitten palveluliiketoiminnassa tarjoamme korkealaatuisia lisäarvopalveluita niin verkko-operaattoreille kuin julkisen liikenteen teollisuudelle. Ja kaiken takana on tietenkin tehokas toiminta ja haluamme virtaviivaistaa edelleen laadukasta toimintaamme ja se tapahtuu tietenkin motivoituneiden telesteläisten ammattilaisten toimesta. Nämä on ne keskeiset kuusi asiaa. Avaan hiukan enemmän molemmista liiketoimintayksiköissä tätä strategian vaikutuspiiriä. Puhun aika paljon teknologian murroksesta. Ja nyt me siis olemme tuossa vuodessa 2021, ja niin kuin näkyy, nämä verkkoteknologiat, nämä menee tietyissä sykleissä. Eri verkkoteknologia sukupolvien mukaan. Meillä on ollut DOCSIS 3.0, DOCSIS 3.1, ja nyt seuraavana tulee DOCSIS 4.0. Ja sitä aikaisemmin uskomme jo, että hajautettu verkkoarkkitehtuuri. Ja tähän me panostamme, mutta meidän pitää hallita tämä transformaatio. Sen lisäksi, niin kuin sanottu, Go West, niin USA-markkina. Tämä kuva on illustratiivinen, mutta USA-markkinat ovat noin 3 kertaa suuremmat kuin Euroopan markkinat. Emme kuitenkaan usko, että saavutamme samanlaista markkinaosuutta ainakaan heti alussa, eli meidän täytyy olla nöyrä, että me saamme isommista markkinoista hiukan pienemmänkin markkinaosuuden, niin sillä on merkittävää vaikutusta. Tällä osa-alueella on todella suuret kasvumahdollisuudet telestelle. Sitten videovalvonta- ja informaatioratkaisuissa kohdemarkkinat ovat selvästi junakalustovalmistajat, julkisen liikenteen operaattorit ja viranomaiset. Ja meillä on hyvin synergistinen tarjonta täällä. Meillä on matkustajainformaatiojärjestelmät, junaratkaisut laaja-alaisesti, on kuulutusjärjestelmä, tietoliikennejärjestelmä, on tilannekuva- ja videovalvontajärjestelmä. Ja pystymme aika hyvin jokaiselle näille liiketoimintasegmentille tarjoamaan tätä kokonaisuutta. Viranomaisille pääasiassa kuitenkin tilannekuva- ja videovalvontajärjestelmä. Nämä oli keskeiset strategiset painopisteet. Sitten vielä palataan, koska elämme edelleen pandemia-aikaa ja palautuminen tästä ajasta, niin uskomme, että tämä uusi normaali, uudet työskentelytavat jää, eli työskennellään enemmän etäältä, kotoa, kommunikaatiot ja näin kaistaliikenne kasvaa. Ja on erittäin tärkeää, että kaistakapasiteettia pystytään kasvattamaan. Tämä on positiivista meille. Sen latenssiturva- ja laatuvaatimukset tulevat kasvamaan. Uskomme myös, että kaupungistuminen jatkuu ja kehityshankkeet ja turvallisuus, erityisesti koska raideliikenne kasvaa ja toipuu pandemian jälkeisestä ajasta nopeiten julkisen liikenteen osalta. Ja koska nämä ovat vielä ympäristöystävällisiä kaikki ratkaisut, niin laajakaistat kuin julkinen liikennekin, raideliikenne, niin elvytysinvestoinnit tämän jälkeen tukevat osittain näitä alueita. Ja odotamme tietenkin, että nämä elvytysinvestoinnit auttavat asiakkaitamme ja näin ollen myös meidän liiketoiminnan kasvumahdollisuuksia. Ympäristövaikutukset kokonaisuudessaankin on keskiössä telesten toiminnassa. Tämä lyhyenä yhteenvetona telesten vuodesta 2020, eli tarjonnasta, asiakkaista, vuoden 2020 luvuista, toimintaympäristöstä vuonna 2021, eli kuluvana vuonna, ja sitten strategiset painopistealueet, eli haluamme olla paras kumppani verkottuneen yhteiskunnan rakentamiseen. Kiitoksia.